Hei, olen Aleksi Latvala Turvallisuus- ja kemikaalivirasto Tukesista. Tällä videolla kerron, miten Tukes valvoo kuluttajapalveluiden turvallisuutta. Tukesin kuluttajapalveluita valvova ryhmä koostuu ryhmäpäälliköstä ja 12 asiantuntijasta. Työpisteemme sijaitsevat Helsingissä, Tampereella ja Rovaniemellä. Kuluttajapalvelut sijaitsevat kuitenkin ympäri maan, joten työpaikkamme on koko Suomi. Jokaisella asiantuntijalla on omat vastuualueensa ja erikoistuminen auttaa meitä ymmärtämään syvällisemmin palvelutyyppien erityispiirteet. Tämä mahdollistaa valmentavan valvonnan sekä auttaa meitä pysymään jatkuvasti kehittyvien palveluiden turvallisuusvaatimusten mukana. Valvontaa tehdään riskiperusteisesti. Ensisijaisesti valvontaa suunnataan sellaisiin palveluihin, joissa on suurimmat tapaturmariskit. Palveluita ei kuitenkaan tarkasteta etukäteen. Jatkuvan valvonnan lisäksi kohdennamme tarkastuksia teemoittain eri palvelutyyppeihin. Valvontaprojektien kohteena ovat olleet useat uudet palvelutyypit, kuten hissipyöräily ja wakeboarding. Valvontaprojektien avulla olemme saaneet kerättyä arvokasta tietoa juuri kyseisen palvelun turvallisuustasosta sekä kehittämiskohteesta kokonaisuutena. Valvontaprojektien tuloksena on syntynyt monta uutta ohjeistusta, joita on tehty yhteistyössä esimerkiksi lajiliittojen ja muiden viranomaisten kanssa. Valmentavan valvonnan tavoitteena on ohjata, auttaa ja neuvoa palvelun tarjoajaa kehittämään turvallisuutta hänen omista lähtökohdistaan. Joitakin voidaan neuvoa alkuun riskien arvioinnissa, toisten kanssa keskustellaan jo laajemmin turvallisuusjohtamisesta. Tarkoitus on yhteistyössä löytää parhaat toimintatavat sekä jakaa hyvää turvallisuustietoa ja kulttuuria toimijalta toiselle. Asiantuntijamme kiertävät kentällä tehden turvallisuusjohtamistarkastuksia. Tarkastuksilla valvotaan, että palveluntarjoaja noudattaa kuluttajaturvallisuuslainsäädäntöä. Tarkastusten tavoitteena on varmistua palvelun turvallisuudesta ja toisaalta löytää kehityskohteita, miten palvelun voisi toteuttaa entistä turvallisemmin. Tarkastuksilla usein kierretään kohteessa havainnoiden ja samalla keskustellaan palvelun turvallisuusjärjestelyistä. Lisäksi käydään läpi muun muassa turvallisuusasiakirjan ajantasaisuutta ja omavalvonnan kirjauksia. Koemme tärkeäksi käydä paikan päällä kohteissa, sillä se edistää vuorovaikutusta. Usein hedelmällisimmät keskustelut ja parhaimmat kehittämisideat saadaan havainnoidessa palvelua käytännössä. Paikan päällä myös mahdolliset puutteet tulee havaittua ja ratkaisuja niiden korjaamiseksi voidaan pohtia välittömästi. Tukes ensisijaisesti kehottaa palvelun tarjoajaa korjaamaan havaitut puutteet. Tukes ei anna valmiita ratkaisuja tai päätä palvelun tarjoajan puolesta, mikä olisi paras toimintatapa. Palvelun tarjoajan vastuulla on määritellä, miten havaitut puutteet korjataan. Tukes arvioi, ovatko toimenpiteet riittäviä ja tarvittaessa ohjaa lisätoimenpiteisiin. Kun puutteet on korjattu, asian käsittely Tukesissa päättyy. Joskus kuitenkin ollaan tilanteessa, jossa ei päästä yhteisymmärrykseen puutteiden korjaamisesta. Tällaisessa tilanteessa Tukes voi käyttää hallinnollisia pakkokeinoja ja antaa päätöksen, jossa palvelun tarjoaja velvoitetaan viranomaisen määräämiin toimenpiteisiin. Tukesilla on oikeus tarvittaessa keskeyttää palvelu nopeastikin. Valvonnan tueksi Tukes julkaisee ohjeita ja työkaluja palveluntarjoajien käyttöön. Lisäksi järjestämme koulutusta ja neuvomme palveluiden turvallisuuteen liittyvissä asioissa. Teemme laajasti yhteistyötä muun muassa lajiliittojen, muiden viranomaisten sekä kolmannen sektorin kanssa kotimaassa sekä ulkomailla. Kysy rohkeasti apua Tukesista. Autamme ja neuvomme mielellämme.